niin, hyvää päivää kaikille. Meillä on suuri ilo julkistaa Vanhamon luostarin uusin kirja. Tämä on teologian maisteri Marko Mäkisen laatima teos Lintulan ja Vanhamon luostarin renikeistä, Pyhän jäännökset. Tätä on valmisteltu jo pidemmän aikaa, ja tämä on 300-sivuinen teos, jossa on ensimmäistä kertaa oikeastaan suomen kielellä, ja näin laajasti kerrotaan pyhäjäännöksistä ja etenkin Valamo ja Lintulan luostarin reliikeistä. Tässä kirjassa on runsas kuvitus myöskin, ja siinä on kerrottu muun muassa kirkon vihkimisestä ja yleensä reliikkien kunnioittamisen perinteistä ja ikoneista ja pyhistä, joiden reliikkejä meillä luostareissa on. Et siinä mielessä tämä on ainutlaatuinen kirja ja merkittävä teos meidän ortodoksien kirjallisuuteen suomen kielellä. Ja nyt annan puheenvuoron kirjan tekijälle, tosiaan tämä kirjan käsillä oleva kirja on saanut alkuunsa oikeastaan, jos uskaltaa tässä tilanteessa sanoa, niin se on isä Ikumenin syy. Ja se johtuu siitä, että vuoden 2010 tiedolla muistaakseni hän oli kiinnittämässä uusia reliikkejä, niin sanottu uuteen reliikkilippaaseen, joka oli lahjoitusvaroin valmistettu. Ja hän sitten hyvin innostuneesti kertoi eräästä ikoniin liittyvästä tai reliikkiin liittyvästä kokemuksesta, jota ei tässä kerro, saatte lukea sen kirjan johdannosta. Ja silloin huomasin toteavani, että jonkun pitäisi kirjoittaa teos luostarin reliikkiin. Ja jostain syystä se jäi omaan päähän muhimaan se ajatus vuoden ajaksi, ja sitten huomasin itse ehdottaa, että voisin sellaisen työn tehdä. Ja kirjoitusprosessin aikana sitten tämä kirja laajeni käsittämään myös Lintulan luostarin reliikin, koska oli aika luontevaa rajata teos koskemaan niitä pyhäjäännöksiä, jotka sijaitsevat meidän luostareissa täällä Suomessa. Teos on suunnattu tavallisille lukijoille. Taustalla on aika laaja arkistotyöskentely, mutta kirjoitusote on kuitenkin sillä, että ilman mitään syventää asiantuntemusta, niin kirjaa pystyy hyvin lukemaan. Ja kuva-aineisto on kirjoitusta. Teoksen ensimmäinen luku käsittelee pyhäjäännösten teologiaa, niin käytännönläheisesti. Sitten on pyhäksi tunnustaminen tai kanonisoinnista oma luvussa, mikä on pyhäksi tunnustamisen historia ja käytäntö meidän kirkossa. Sitten on kirkon virustuminen, johon liittyy pyhäjäännösten käyttö, ja käydään sitä lävitse. Sitten käsitellään niin sanottua antimitsiliinaa, jolla kirkon perinteessä tarkoitetaan kiirettävää alttaria, ja siihen liittyy myös pyhäjäännösten. Ja sen jälkeen sitten tutusta yksityiskohtaisesti luostarien reliikkilippaisiin, reliikkiikoneihin ja yksittäisiin reliikkeihin. Tässä kansikuvassa on esimerkiksi Katani Jumalan äitin ikoni 1800-luvulla, jossa on Jumalan sinistä ja viitan kappale. Ja kirjassa on myös aika paljon sellaista kuva-aineistoa, jota jo aikaisemmin julkaistu, joten toivon mukaan se sitten palvelee mahdollisimman monia lukijoita. Reliikkiteologia teemana on mielenkiintoinen, koska jos sitä tarkastellaan tutkimuksen kannalta, niin kiinnostus Suomen maassa tätä teemaa kohtaan aikamoisessa nousussa. Julkisuudesta tunnettuja on muun muassa Turun tuomiokirkon reliikkien tutkimus, jossa on hyödynnetty arkeologian alan tutkimusta. Turun seudulla on tehty muutakin reliikkeihin liittyvää ja väitöskirjatasoista tutkimusta, muun muassa katolisen kirkon reliikkeihin liittyvistä asioista. Ja tämä on nyt sitten hyvä lisä tavallisen lukijan kirjastoon kertomaan sitten meidän kirkon reliikkeihin liittyvästä perinteestä.
Itse olen valmistelemassa myös väitöskirjaa relikkiteologiasta, mutta se on sitten sellainen tulevaisuuden asia, joka toivottavasti lähivuosina valmistuu. Isä Sergei, miltä tuntuu nyt, kun uusi kirja ilmestyi Valon luostarista? Aina se tuntuu hyvälle, koska uusista kirjoitusta kuitenkin verrattain vähän, tietysti se on luostastus, mutta koko ajan viime vuosina enemmän ja enemmän. Että tämä on juuri sellainen kirja, jota meillä ei ole ollut. Tämä on ensimmäinen tämän relikki-asian tiimoilta julkaistu kirja, että siinä me tosiaan historioille myös. Olen tosi iloinen siitä, että olet saanut aikaan ja Marko Mäkiselle ja Markolle, että tämä on nyt saatu aikaan. Tuleeko tämä kirja ilmestymään Valamon kirjakerhossa? Kyllä, se lähetetään välittömästi. Seuraavana kirjana sitten? Kyllä. Hyvä. Isä Marko, helpottaako? No kieltämättä, tämä on ollut aika pitkä ja monipolvinen prosessi. Se on teettänyt mulla aika paljon, jos ei unettomia öitä, niin lukuisia tunteja arkistossa ja kotona pöydän äärellä ja tietokoneen äärellä ja varmaan harmaita hiuksia isä ikumenillekin. Minun luotu lukemattomien kysymysten kanssa. Osa kirjateksteistä nimittäin perustuu myös haastatteluaineistolle, että uusimpien relikkien kohdalta, joista ei ollut mitään arkistotietoja ja se on tehtänyt aika paljon töitä. Luostarin suunnalla sitten näitä asioita on selvitelty. Aivan. Hyvä, mutta hienoa, että tämmöinen kirja on todella iso kokoinen kirja, on sen havaitsin tuossa. Ja iloisesti olemme kaikki yllättyneitä siitä, että miten hyvä näköinen ja hyvätasoisia kuvia myöskin kirjasta löytyy. Joo, se on ainakin mitä selaisin tätä. Mulla ei ole aikaisemmin nähnyt tämän PDF-tiedostoina, mutta nyt ihan painotuotteena, niin vaikuttaa kyllä kokonaisuudelta varsin hyvältä. Ja valokuvitus on pääsääntöisesti Petter Martiskaisen ihan ammattimaisia valokuvia, että voidaan olla todella tyytyväisiä. Hyvä. No, kiitoksia paljon. Minä vielä menen tänne yleisön joukkoon ja kaappaan täältä yhden ihmisen yleisön joukosta. Äiti Xenia, hyvää päivää Lintulan luostarista. Tämä on suora lähetys ortodoksinettiin, että ensimmäistä kertaa kokeilemme. Ajattelin kysyä myöskin Lintulan luostarin edustajalta, teillähän myös on paljon relikkejä siellä luostarissa. Minkälainen merkitys teillä luostarin sisarille näillä relikeillä on, jos ajatellaan niin kuin luostariasukkaina? Kyllä relikit on sen pyhän läsnäolon tullut varsin konkreettiseksi. Sellaisiakin pyhiä relikkejä meillä on, jotka ihan eivät ole suosittuja tunnettuja, mutta tämä relikki on niin se tuntuu lähellä ja omalta pyhältä. Aivan. Hienoa. Kiitoksia paljon.